Mitenkä suoraan me lähdetään? Eikä kevennetä. Noin. Ja nyt vaan pohetta. Noin. Ja Minttu varoo kyllä sinua, että sinua ei tarvii huolehtia, että se Sirvi jyraa teidän yli. Keskityt vaan ratsastaa, niin että saisit koko kierroksen laukaa. Aika kovaa vaan menee. Anna mennä vaan. Ei se kuin kauhean pitkään jaksa spurta. No joo, kato, ei ole mennyt vielä kierrosta kokonaan. Ja saa koko kierrosta, koska te ajattelin ehdottaa tuolle Niitulle seuraaviin koulutussa, he laittaa perusmerkkiä. No ja pian ohjat käsissä. Nyt menee kyllä Satulla ihan toiselle kylelle. Niin menee jo. Tässä Raviin kautta käyntiin ja korjaa penkkiin. Sen takia hyvä, kun se siitä ei voi sit ottaa oikein. Penkki oli ihan toiselle kyllä.